Tai en tiedä näkikö vielä. Suoraan vasemmalle meistä. Nousi okay, se yläpuolelle. Koetaan päässä ihan viereen. Se ei välttämättä huomaa meitä. Ei se huomannut muuten. Mene vähän yläpuolelle vielä. Miten sulla niinku miten alas se pystyy ampumaan? No oota, koetaan nyt hidastuu. Me laskeudu tähän ihan viereen. Joo. Milloin se pystyt ampumaan? Nyt. Oota, tää pysähtyy, niin sit vaan kuulaa päin kohden. Kukas se oli? Se oli se kuski, ei siellä on muita. Se ei nää nyt yhtään mitään. Se oli aika hyvä. Tehtikö kopteri? Tippuu tuolla. Tää pitää nauhoittaa. Oi. Vaiko nousi enemmän? Headshot! Osuit, hyvä! Vai? Näinkö se vaan möyri? Pää näkyy, niin siihen on mun. Tulee ovesta ulos, nyt. Mulla tyly. Joo, se on ne verta elo, niin se ties suoraan se poika. Niin, no joo. Kahto sieltä reiästä. Se oli Johnny Hoffman. Ai sä sait se? Joo joo. Ai sieltä välistä? Siit välistä, se kävi makaamaan siellä tähtäämään tänne päin. Varmaan tulee siihen aika lähelle, jos näkee ne kanssa. No, sieltä otat teipit sitten niiltä. Ei kuulu pauketta. Sillä ainakin King of the Hillissä on tippunut. Onko tossa jopemerkillä vaan joku makaamassa? Joo. Ampuu tänne. Oi, mi osui se ei. Bobli Swagger. Se oli just sen statusin. Se oli hyvä, kun mie näin sen. Kyllä se välähti se hiton suuliekki, mä painoin napista ja väistin. Niin sen kerran tossuu se kuti minuut, mä osuin siihen, koska se ei väistänyt. 1440. Suoraan meidän torniin. Täällä on pelaaja täällä meidän tornissa, Donald. Okay. Tää. Tuli luuttamaan mua, okay. Täällä tornissa.
No ei se sieltä pois pääse, kunhan tota niin joku ampuu, et se ei pääse lokkaan ulos. Se on se talvi. Helikopteri lentänyt siis. Niin joo. Ammut talvi välillä, et se ei pääse lokkaan ainakaan pihalle. Joo. Edelleen on mun ruumiilla. Oikealla puolella on MK200, missä helvetisti kuulee. On tuolla vasurissa. Betoni nurkassa. Mennään suoraan kohti, niin päästään molemmat se... ampuun. Tai se suoraan ampuu meitä. Riittääkö meikin ne vaan laskee, ammuskelee tonne päin vaan? Joo, sinne tornin päin. Mut siellä on todennäköisesti maassa ne loput, että... En pysty ampumaan. Mä pystyn. Joo, no edelleen tuossa nurkassa. Niin se on sieltä nurkassa, että se pääsee sinne betoniin läpi. No, ei, on katon läpi. Katon läpi pääsee kampuun. Nyt on siinä toisessa ruudussa, nyt on mun ruumilla. Täällä on kaksi täällä teidän. Okei. Okay. Yläkärpissä kaksi. Avasta luukki. Toinenkin luukku aukesi. No edelleen pyöri siinä. Toinen on siinä, missä on ne kahden betoniseino. Ne näkee sieltä niin. Yksi puoli. Kuka se on? Talvi. Talvi. Toinen on siinä, missä on porras. Pystyykö sä ampua alaspäin vai lensiks me liian ylö? Pystyykö mä ottaa laskuvarin tässä? Nyt ei pysty ampua. Onko meillä muita maassa? No kun se ampuu tai jäti ilmasta. Ampukaa sinne torniin nyt joku, niin ei. Vie ammuskeli sinne torniin vähän väliin täältä alhaan. Onko meillä on muita täällä maatasolla? Nyt täältä kopterista tulta sinne. Nyt me törmätään. Ei oo kukaan sen jälkeen lampumassa. Kukaan ollut tuolla puolella ampu. Mä oon ainoa, mulla on 90 kuulla MK200 sen jälkeen. Nyt on aika huono ampuu muutenkin. Älä katso tänne. Oho, se oli omat. Hyvä, ampukaa se äkkiä. Nice. Hyvä, rupii mulkut. Just se ampui meitä siitä ikkunasta, niin se ei kahtanut selkäsen taas. Ai. Hitto mä säinköhän, että mä ammuin teitä siitä, kun mä ammuin vähän liian ylös, että osuu koomiin. Ettäkä... Hei, kopteri tulee. Ei, vihollisen kopteri tulee nyt. Onks kellään aseita? On. Ai. Se on toisen. Ai jes. Ammut sen lennosta sen kuskin vai niin kopteri? Ilmeisesti. Kuski ainakin tuli ilmoitus. Oh. Ainakin tuli uusi penguin, eikä ole kuollut aikaisemmin. Ai se oli penguin. Ihan rupin on kuollut. Hienosti. Oi, niillä vai. Meni vähän nyt pieleen tää. Nyt mä uskon, että sillä niinku tehot voi nopeasti lähteä. Oi paska, nyt tuli kuolema. Tarvitsetko sä apua? Ei tullut mitään. Tuu meillä ensin 20 metrin korkeudesta tonne kuusen latvaa ja tipui sieltä alaa sitä vehkeen kanssa. Mitä ei käy. Puu kaatui. Siis... Renkaat mitä opimme asiasta? 100%. Toi on hyvä peli. Mä oon muuten alle 600. Kai, joo mäkin oon. No, mä en ees näe sekin. Täällä pihalla pelaaja tulee alueelle. Pultari vielä afki. Siellähän ne hitto menee. Mihin sä laitat pommit? Hitto auton mittaa eteenpäin. Ei oo ukko, ois se lähtenyt juoksemaan. Ai ei. Martin ja humppi lähet. Ai. Vähän, saanko vähän nauraa? Ammu mieluummin, siellä on yksi hengissä vielä. Tulee etuvistus.
Mulla on 700 jotain loodia, ja mut pelkkää mäkeä pusko. Mulla on 600. Loodi on etureilla, mutta veikkaan, että se on puhuttu. En nähny missä oli. Löytyy. Kuoli. Oliko se Dominguron, että tapposi? Eri. Okei. Okay. Siinä näkyy. Näkyy se on sen alla. Se oli vähän miinoja. Magnus, vittu, kun siellä oli miina just siihen maahan, minun piti äkkiä poistaa ne lattiat, ettei se räjähtä minuun. Maha Magnus. Okei, okay, mut ammutti 100 metriä.